Mä olen Jani Kaunisto. Mä olen Mia Kajander. Me ollaan Köyliössä ja meidän tila on JHM Kaunisto Oy. 75 000 broileria kasvaa. Meidän isä on aloittanut 90 ja siitä se on laajentunut. 10 vuoden välein tullut sitten halli lisää. 2014 tehtiin osakeyhtiötilasta ja sitä mukaan mä olen tullut mukaan tilaan. Jani on tähän hommaan syntynyt ja mä olen siihen mukaan tullut sitten. Molemmat ollaan maaseutuyrittäjiä koulutukselta ja lintujen kanssa oltu tekemisissä koko ikä molemmilla. Halutaan niihin tuotantotuloksiin päästä, mitä HK asettaa, mikä on sitten taloudellisesti meillekin kannattavaa ja nuoret pysyvät sitten kehityksessä mukaan. Kanavat kierretään aamuin ja illoin ja päivisin tehdään muita tilan töitä, rehun tilaukset ja lämmitykset ja kaikki muut. Aina on jotain puuhaa. Vastuullinen broilerin kasvattaminen. Ollaan valmiita sitoutumaan siihen työhön. Siitä ei lähdetä mihinkään, että linnut tarvii sen hoitajan siihen. Ollaan läsnä 24 tuntia. Katsotaan, että linnuilla on kaikki hyvin ja on virikkeitä ja pehkut kunnossa. Olosuhteista huolehtimalla linnut pysyy terveinä ja niitä ei tarvitse lääkkiä. Kanaloissa katsotaan lämpötilat ja hiilidioksidi ja kosteus. Oma nenä on hyvä mittari. Varalle on sitten tietokoneet, hälytysjärjestelmät, mutta on se silti aina omat taistit on niin tärkeimmät. Tilaa kehitetään koko ajan ja olemme hakeneet uuden ympäristöluvan seuraavaa kasvattamoa varten. Kehityksessä on mukana koulutukset ja kaikki yhteistyö muiden tuottajien kanssa ja HK:n kanssa. Parasta tässä työssä on se, kun saa tehdä sitä, mistä oikeasti tykkää ja mitä rakastaa. Ja ei ole kelloon sidottuna oma vapaus. Lintujen ehdoilla.